Ihmiset tykkää katsoa videoita. Ihmiset tykkää katsoa, kun ihmiset katsoo videoita. Ihmiset tykkää katsoa, kun ihmiset katsoo, kun ihmiset katsoo videoita. Tykkäätkö sä katsoa videoita? Tänään mä katson mun videoita. Sä voit katsoa, kun mä katson mun videoita. Mä katson mun videoita. Mä katson mun videoita. Sä voit katsoa, kun mä katson videoita. Se ei toimi. Se on rikki. Se on rikki. Sä voit katsoa, kun mä katson videoita. Se ei toimi. Se on rikki. Se on rikki. Mikä toi on? Mä katson videoita. Se ei toimi. Se on rikki. Se on rikki. Sä voit katsoa, kun mä katson videoita. Pelottaa. Se ei toimi. Se on rikki. Se on rikki. Sä voit katsoa, kun mä katson videoita. Pelottaa. Se ei toimi. Se on rikki. Pelottaa.